Tänään tarkastuksessa olen Pekka Hokasen väitöstutkimus kansalaisosallistuminen ympäristövaikutusten arviointimenettelyssä käsittelee suomalaista ympäristövaikutusten arviointimenettelyä kansalaisosallistumisen välineenä. Hokasen väitöskirja on monografia, työ tosin kokoaa yhteen artikkeliväitöskirjan tavoin tekijän aiempia tuotoksia. Osaset ovat kuitenkin tasapainoisesti hitsautuneet yhteen. Tutkimuksessa hyvä käytäntöjä on lähestytty kahden tapaustutkimuksen avulla, ja tapaukset edustavat hyvin erityyppisiä tilanteita. Varsin perusteellisten tapausanalyysien kautta saadaan kattava kuva menettelyn eri osallistumistilanteiden käytännöissä ja sisällöissä, osallistumisen agendoista, osallisten mielipiteiden käsittelystä, yhteysviranomaisen roolista sekä osallistumisen vaikuttavuudesta. Tapaukset antavat ansiokkaasti vastauksia kysymykseen siitä, mikä on osallistumisen rooli ja merkitys YVA-prosessissa, politiikkaverkostoissa ja tapausta koskevassa päätöksenteossa. Tutkimuksellisesti kyse ei ole määrällisestä argumentoinnista, vaan muutaman tapauksen kautta tapahtuvasta laadullisesta käytäntöjen syväanalyysistä. Tulokset luovat siis laadullista ymmärrystä ilmiöistä, ei